Hei, täällä on Adelina. Olen aloittamassa kuvaamaan Friendsejä. Nautti videosta. Hei, olen Andrea. Ja minä asun tuossa, asun. Ja olen myös töissä täällä. Tämä on uimala. Voitte katsoa kuinka hieno hyppy tulee. Ja vielä koneiksi. Punainen pallo koneisiin. Pikkulappu tippui, mutta se hieri sieltä. Ja tuo on uimapatja, mutta se on aika omituinen. Hui, minun täytyy lähteä koululle. Kello ei noin paljon. Otan rahaa sinne, pitää lahjoittaa. Vielä oli vielä rahaa. Sitten laitetaan tuonne rahaan. Hei, olen Andrea. Pian tulee yö. Täytyy mennä nukkumaan. Pitäisi hypätä tuonne uimapatjalle. Oi, onneksi ei mennyt veteen. Ihan veteen, paitsi jalkani kastui. Menen nyt tähän nukkumaan. Tämä on minun ihana yö. Oli. Muistinkin, että on uimapatja, voi ei. Taas pitää nousta varovasti. Ja veteen. Voi ei. Tälleen kyllä ei ole ikinä käynyt. Voi ei. Minun vaatteeni meni ihan läpimäräksi. Täytyy vaihtaa. Ja käyn vähän vessassakin. Ja saippua, noin. Täytyy lähteä koululle. Käyn opiskelemassa sitä koulua. Oh no, kaatusin. Opettaja, tulin kouluun opiskelemaan. Ai. Huomenta. Joku oppilas tuli. Ai, oit liian ajoissa. Anteeksi, täällä on yksi oppilas, se toinen. Unohdin, että olen myöhässä, ihan myöhässä. No, sinä ette ensimmäinen. Mene vaan luokkaamme. Aivan tylsää. Mihinköhän se opettaja meni? Minä käyn katsomassa, missä hän on. Ei tää. Mitä? Säikytit minut. Ja sinä säikytit minut. Minä vaan tulin katsomaan, että missä sinä olet. Ai jaaha. No, olen tässä juuri tekemässä sinulle työtä, mutta siinä tulit tänne ihan pelästyttämään minun ja... Voi ei. Huijasin. Ahaha, tänään aprillipäivä. Mitään niin. Katso nyt karttaa, siinä ei ole ollenkaan mitään. Ja missäköhän se ei kartta, kun... Mikä nyt se olikaan se viikon kalenteri? Niin siinä niin on... Ei ole mitään siitä.
Ai jaa. Siinä seisot. Tuntuu, että olisi paha olo. Oi. Oi. Ja siihen minulta täytyy lähteä nyt uimarannalle. Joo, hei. Koita parannella. Minä tulen sitten joskus sinun luoksesi. Joo. Vessanappi on jäänyt auki. Jos joku haistaisi jotain hajua. Ei haittaa. Oi, hiuksestakin pitäisi leikata. Ne on ihan hirveät hiukset. Pitäisi syödä jotain. Kukakaan nämä tähän. Otan tuosta ja tuosta. Ja laitan käteen. Tämä oli ihan hyvä iltapala. No, siinä tämänpäiväiset kaikki. Ensi kertaan.